Jaaha. Ehtisiköhän sitä tänään sähköpotkulautaa kattua. No nyt olisi rengas paikalla ja ilmat sisällä. Siellä on nyt 2 paaria. 2 paaria on ilmaa tuolla. Laittoin pikkusen tänne reunoille, että jos se sieltä vuoti, sen kyllä saa sieltä pois, mutta se on vaan isompi homma sitten putsata ja sielu on nyt kunnolla kiinni. Siinä olisi yksi homma. Sitten jos tuo takarengas, pitäisi tehdä sama homma. Siinä olisi takarengas. Uskallankohan mä aukasta että mitä täällä on tehty sisällä. Mutta joo, jarrut. Miten se tuntuu, että ei siellä ole vissiin pallaa toisella. No, tää näkin kattua sitten. Mutta laitetaanpa tämä rengas nyt kuntoon. Tämäkin on tyhjä. Tuossa on pysynyt vielä ilma. Olihan siellä reikä. Mutta tämä moottori taisi toimia oikein, mutta katsotaan nyt. Otetaan tuo rengas pois. Tämä on kyllä aika paha tää vanteen reuna, että tältä saattaa kyllä vuotaa, mutta laitetaan pikkusen tänne tiivisteliimaan, niin se on sitten hyvä. Jaha, just hokasin kun laittoin tuo sukaan tuohon, niin täällähän on tämmöiset pikkujohot, ruskea ja sininen. No niin, siellähän niitä oli. Ja tässä on vähän liikaakin. Jos ajattelee näyttöä. Näytös on yleensä 5-6 johtuu. Voi vittu. Eli tätä on muokattu niin paljon, että. Nämä on katkaistu jostain. Se on vähän just aina kun ruvetaan purkaa jotain. Jonkun räpeiltämään vehettä, niin ei enää tiedä, että mikä menee mihinkin. Voi helvetti mikä taistelu, että tänne sai ilmaa yleensäkin. Melko löysältä tuntuu tuo venttiili, mutta no, toivotaan, että se pitää nyt. No joo, ja tämä oli veetty jollain teipillä tähän näin. Täältähän on katkennut. Eli olisiko tässä ollut takalokaari. Mutta sitäpä ei enää oo. No täällähän tämä on. Saisiko tuosta mitään? Se on ihan helvetin hyvä tuo. No, ei ihan mahu noista tuohon väliin, mutta muutenhan se on niinku justiis. Ettiin tuossa mutteria, purkin kaikki nuo kaapit ja laatikot ja löytyi tuommoisen riejun mutteri. Mutta ehtiinkö vettää jo paskaksi tuo kierteen tuosta? Mutta se menee siihen. Huhhuh. No niin, renkaat olisi paikalla, mutta etukumi vissiin vieläkin vuotaa. Sitten mulla puuttuu rikkoja ja tämmöisiä välistä, ettei se purista muuta. Mutta joo. Tässä on toinen jarrupala. Aika hyvä. Tässä on taas sitten toinen. On niinkö veitty ihan päin paskasääjöillä. No niin, toiselta puolen vaan on hinkannut. Jossainhan mulla oli jotkut tämmöiset palaset. Mutta laittoinko mä ne jo johon? En muista. Täpä huvikseen etsiä. En kyllä usko, että löytyy. No nyt löytyy näitä jarruosia. Tässä olisi melkein sopiva niin kiinnikkeeltä, mutta ei se ihan se joutuu painaan tuonne näin vinnoon. Muuten tämä toimis kyllä hyvin. Sitten mulla oli tämmönen. Tämä meni tähän, mutta kiinnike ei passaa. Mutta täällä on sitten nuo jarrukengät ihan hyvät ja samanlaiset. Mitä siellä olisi uudet jarrupalat, jarrut on rasvattu, vaijeri on rasvattu. Vaijeri pitää vissiin saada vielä samaa putkia ja sitten etujarruvaijeri kanssa. Mutta ennen kuin mä rupean tuota muokkaan, niin mä taian kokeilla, laitan johotkin ja testaan toimiiko ne moottorit edes.
Täältähän kyllä löytyy yksi vielä tämmönen johto, joka on katkaistu, mutta voisiko tämä olla valloi? Tää kokeillaan sitten myöhemmin. Okei, siinä olisi nyt niinkö johot paikallaan. No jarruvaijeri ei nyt yllä, kun on täydet jarru, mutta ei me nyt tarvita. Otetaanhan tuolta vielä ja akku paikalle ja katsotaan. Uskaltaako? Oh, fuck. Se luulee, että jarru on pohjassa. Joo. Kyllähän ne lähti. Kummatkin moottorit ja kaikki toimii. Ja se luuli, että jarru, onko tämä tällainen. Sitten painaa tänne. Tämä on vähän rikki tämä jarru kahaava. Niin. Luuli, että jarru on pohjassa. Mutta eihän meillä ole tässä muuta nyttekö. Äsken oli 3. Mä en tiedä miten näistä vaihtuu nämä vaihteet. Ja saako näistä sitten. Kokeillaanpa vielä, että saako näistä vaihtua moottoreita. Näistä punaista ja keltaista. Punaista. Oho. Ja tuo keltainen on supervauhti. Joo, näin menee 53. Ja painetaan keltaista. 80. Huhhuh. Joo, siis punaisella vaihdetaan aina niin etumoottori ja takamoottori. Eli ensin on etu ja sitten on etu ja takaa. Keltaisella menee tässä tyhjänä niin 55. Sitten kun painetaan tuo keltainen niin 80. No niin. Tuo valot päällä. Laitetaan tuo pois. Nyt on pois. Ja takavalo on sama. Päällä ja pois. Se toimisi tämä tästä. Loimäänellä helvetinmoinen matonpesuutu. Joka paikka täällä on matto. Kämppä tyhjä. Ja jos mä laitan sen valoon tuohon tukituspultin alle. Kyllä sitä vielä johot yltää tuonne. Tämä oli näin pitkä tämä. Joo, hyvinkin. Sitten vaan tuonne kiinni. Tehdään tuosta semmonen kiinnitys. No siinä olisi nyt lamppuja. Tuolta. Tuo ei kyllä pidä tuo pultti. Mutta joo, kaikki johot on vähän niinkö oikeassa paikassa nyt. Hirviänä johtoja tuo. Ja. Pitää vielä laittaa joku suoja sitten ja etujarru tehdään. Mutta eipä sitä taida tänään ehtiä vieläkään tekemään. Ennen huomisen. Se on niin paljon vielä hommaa. Ja pitää varmaan paikkaus ainakin saada tuohon eturenkaan. Ja etujarru pitää tehdä, muokata tuo koko kiinnitys. Ja nämä laittaa kaikki kiinni. Joo. Tää nyt lähtee sinne kauppaan. Kauppa ja en tiedä ehtisikö ennen saunaa vielä jotain tehdä. Kylläpä vielä, että se toimii tuo lamppu. Ja tästä. No toimii ja takavalo. Hyvin paljon. Tööttiä ei oo. Joo, ja täältä kahavasta tämä jousi on poikki. Ehtii jo tuommoisesta sokaasta väännellä uuden, mutta se meni hukkaan, niin piti purkaa tältä yksi kahava. Ja tässä on varmaan ihan samanlainen systeemi. Se menee tuonne
Testataanpa tällä. Joo, tuoda ympärille, niin se ei kaniina. No joo, kaupassa käytiin sitten vähän kebuppia hakemassa, niin kylläpä se tältä päivää rupeaa riittää, jos käy vielä saunassa. Tää jatkaa huomenna taas Joo, no niin, nyt vähän Netflix.